No vaan, mihin haluat. Onks tää paha paikka? Sinne varmaan, siis kato... No, voidaan mennä. Tässä näissä pitää muistaa haetaan... se, että... Niin, mennään eka... No vittu, täällä ei oo missään suurennuslaseja. Joo, mennään tonne. Ei, mä tuun auttaa makaa. Ei, joku tuli mun taakse! Have a fun day! Jaa, sit tuli sitten Fall Damage. Welcome to the Gulag. Fight is over. Haluu sitä Switch-versiota. No, pitää katsoa. Toisaalta mullahan se Tropical Freeze on, et... Mee vaan siihen luutta. Joo, se tulee se automake varoa. Okei, okay. Mun pitää varmaan ottaa tää auto tästä näin. Haluatko tulla tähän jo? Okei, se kaveri jäi tohon. Tonne. Sen kaveria tässä jossain huudella. Joo, vittu kun mulla... Täällä ei ole asettoni pumppari. Tää on tuolla osmake! Se on tähän teltta! Takaa! Yes! Downat! Mä laitan armorit, niin mennään. Enemy hunters lost your trail. You're safe. We're in the line of fire here. Could be all right. Enemy UAV active. Hyvä make, hyvä vittu. Tossa saattelin. Me muuten hävitään tai jos tää menee tonne ylös. Lähtääks mä oikein vasemmalta liikkuu nopeasti jo kukkulalle tai jotain? Täällä on nyt kaksi äijää. Koska jos on totta, myös vittu me ollaan kuses. Mennään takas alakerta. Okei. Okay. Aasos tulee joku äijä meidän takaa. Hostile dropping into the area. Get to the new safe zone. Gas is closing in. Tuolla hyppää make. Pistol here. Joo. Meidän alapuolelle tampuu. Se on meidän alapuolelle. Kaksi, kolme äijää. Nice! Hyvä, hyvä! 15 metriä meidän edessä on todennäköisesti tässä meidän yläpuolella. Kaks kakkana. Se on yläpuolella. Enemy cluster strike! Watch your heads! A frag should do. A frag should do. Tuus mua oikein sinne. Under fire. What happened to good old fashioned stabbing? Nä hävittää, jos tää menee ylös. Jotta se ei mene. Meidän hartit.
Ei. No meillä ei tule. Taudu alas, arvas. Gas is moving. We have to make it to safe zone. Mä tuumakin sun luo. Tossa orasin luona tulos. Okei. Okay. Downi. Vittu, mä en tehnyt mitään. Arvaa. Juman, miksi ne ei uskaltanut ampua meihin sen enempää sitten? Vai oltiks me niin hyvässä sitten piilossa? Ne yritti kiikaroida sieltä. Ne, jos ne olisi rynkyttänyt, niin se olisi ollut paljon tehokkaampaa varmasti.